Pislalla, jolla oli AK ja minijuoksi. Se onnistui kuitenkin, se kerkesi ampua vähän takaisinkin, mutta mä olin puun takana. Se ei ihan osunut. Jännitti kun mä kävelin. Omae wa mou shindeiru. Nani? Owa takubi dekizebu! There are guys rushing out. Behind this fence, behind this wall, behind the... Fuck you, go fuck yourself. He's still there. Tiedä. Ossui! Tuossa juoksee eespäin. Kuoli. Nice. Ei tuolla alhaalla. Oi vittu. Mikä se on? Oliko se instana? Viikka tästä. Joo. 100 suunnassa kuuluu ammuntaa. Mä teen näitä AMR-videoita. Hope you can relax. Hope you can relax. Tää vittu. Droppi 100. No niin, nyt kaikki ihan hiljaa. Eetu, stay hiljaa. Okei. Okei, meidän pitää lähteä liikumaan. Bad news. Noniin. Ai kone, mikä vähän tekee mainoksia. Joo. Ammuit sen. Kato, kun äijä mukaan kattelee sinne muualle. Miten mä saan takaa? Onko sulla No niin! Missä ne on? Ylhäällä. Tuu Ville. Joo. Täällä. Joo. Mennään. No niin, mitä? Elä telua! Mylly päällä vitu paska! Meikän luutila yksi. Niin mä oonkin. Kyllä mä tiedän, ei tarvi mulle kertoa. Missä sulla kaveria? Uutiskeissi. Hello! Herra jumala! Nyt puski. Ei joke! Almost! Let's go! Hei, sä siinä ikkunalla, mä näen sut. Joo. Terve. Mäkin näen Mä puolet. tuun tästä nurkalle, älä ammukaan. Ei tuu vaan. Mä oon tässä ovella. Halo? Älä No pasku niin. mun kypärä, please. Mistä päin tää olla? Etelä-Pohjanmaalta. Jaha. Tää minkälainen? Niin kuin minäkin. Meikä Seinäjoella. Häh? Mä oon Kurikasta. Kurikasta. Mä oon tulossa käymään sinne huomenna. Tiedätkö sä Hakolan tehtä? Joo, tiedän.
Joo, pitää käydä siellä tekee vähän bisnestä. No niin. No. Ootteko te Discordissa vai? Kyllä. Joo. Oi mä oon! Saatana! Oi voi. Pistetään paskaksi. Tuohan tänne sieltä. Pist. Larmää soja sun perä. Jees. Äijät nyt. Meidän hetki koittaa. Komo! Tilanteessa kuin tilanteessa. Pysytään yhdessä. Ollaan yhteen. Älä nyt, laita, kuuletko nää tätä musiikkia? En kuule. Laita vähän iso. No niin, sitten sä et kässää tätä juttua, omaa vikaa. Mutta kun mulla on näköitä rytmottia muteella. Laita se. Sä oot ite muteenut sen. Ja vaikka me tiputaan välillä syvälle, me noustaan sieltä. Joka peli meidän voitto. Come on! Ai tää jatkuu vielä. Vaikka välillä harmittaa. Ei anneta lanni. Tää on meidän peli. Tää on meidän hetki. Mä soitan Minnalle ihan vittuun sama. Nyt lähti kyllä rössään. Moro. Sanoitko Masalle, että meillä alkaa turnaus ja se pitäis olla koneella ja valmiin? Joo. Kiitti. Yes, moi. Uutista reaktiolle. Me tultiin voittamaan. Kaikki nuo muutkin, nekin on DJ. Kolmas sija, toinen sija ei kelpaa mei. Vain ensimmäinen saa kaiken kunnian. Ja lavan energiajuomia, jota me ei edes saa, mutta meitä ei kiinnosta. Meitä se ei kiinnosta. Me vain tulimme hakemaan kunniaa ja mainetta. Homma lähtee käsistä. Ja Legeris League, one and only, tulee nousemaan. It's not good. Tää on oikeesti koti-intersiä tulille. Aivan disgusting. Mutta miettikää oikeesti kuinka hieno se on ollut, kun ootte ollu jossakin Pietarin vai mikä se on sanottu tuo... Niin Moskovan punaisella torilla ootte ja siellä Stalin ja Lenin on moikannut teitä, heiluttanut kätteitä, ootte vaan laulanut mukana ja nauttinut kun niitä tankkeja oikeesti vaan menee siellä ja ne näyttää niitä aseparaateja. Se on ollut varmaan. Siis aivan bängä. Uitkottaa poika jaksa kaasutella vaan ruoska. Mitä mikään ruoska on? Tää on Tunturi Tiger. Nyt tää elämän kallon biisi. Tunturi Tiger. Tunturi Tiger! Tiger! Tiger ei oo mythävän. Not shell. Fuck you man! Vittu peti. Oi jumalauta. Taas luuhaa, sun piti silittää